No niin, ja tervetuloa taas tänne Janikan vlogiin. Voinkin esitellä teille mun rakkaan mieheni. Moi Marko, kulta on nukahtanut. Marko on lääkäri ja se oli viime yön töissä, niin hän on sitten vähän väsyneenä täällä. Oho, Marko tuo aina välillä sen työpapereita tänne kotiin. Itse asiassa mulla joskus, jos on tylsää, niin mä viihdytän itteeni sillä, että mä luen noita. Ja sieltä löytyy tosi kiinnostavia juttuja. Kerrankin oli yhdestä semmoista lapsesta, jolla on semmoinen tauti, että se vanhenee niin kuin tosi nopeasti ja näin. Mutta katsotaan, mitä täältä löytyisi. Tää on tylsä. Tääkin on ihan tylsä. Mites? Kaasalaisen Helena, ex-mies. Minkä takia se on ollut lääkärissä? Marko, herätys. Herätys, Marko! Mikä on nymfogranulooma venereum? Sankkeri. Siis Kaasalaisen Helenan ex-miehillä on sankkeri. Et sä voi näitä lukea. Hmm. Hei, etkä sä todellakaan voi näitä julkaista missään. Tää on live.